Huomenta! Kello on nyt 6:30. Ja me heräsin joskus 6 ja me ollaan menossa tänään Venäjälle. Ja te saatte tästä päivästä My Dayn. No niin, mä oon tässä jo laittanut takit päälle ja... Takit? Siis takin? Äiti lähti viemään roskia. Me odotellaan tässä mun veljeä, että se tulisi tohon pihaan ja... Sitten suuntaamme alkaa kohti kostamuksia. Miten se sanotaan? Kostamusta? Huomaa, että mä käyn aamulla aika hitaalla. Onko se kostamusta? I don't even know. Me ollaan nyt täällä rajavartiokahvios, mikäli onkaan. Mut kuitenkin täällä ihan tullin lähellä oleva tämmönen kahvio. Ja me odotellaan täällä mun veljen asiakasta. Ja sitten kun se on hoitanut sen asiakkaan, niin sitten mennään tullin yli ja... Niin siis yli? What? Jatketaan matkaa kostamukseen. Me ollaan nytten kostamuksessa ja Sergei veli asioilla. Ja me odotetaan autossa äitin kanssa. Речь идет о перелетах по делам службы. В отпуск разрешается летать любыми авиалиниями. В Москве начала работать горячая линия для жалоб на неприятные запахи. Если вы почувствовали гарь или химический запах, Jos mä yritin Alinaa opettaa TG2, niin se melkein oppi. почувствовали. Устроит. Темп, взятый зимой, уже в первый день весны вылился в самый настоящий праздник на российской Minä aloitin heilu. Конькобежной улице. Что ты покупать хочешь, девушка? Я хочу я туда. Tosiaan me ollaan nyt täällä kostamuksessa, täällä keskustassa. Tällä hetkellä me odotellaan Sergeitä, mun veljeä, kun se lähti tänne pankkiin maksamaan sakkoja, koska me saatiin jo semmosetkin tällä reissulla. Mikäs täällä on ihan kiva pitkästä aikaa olla Venäjällä. Aika huonot tiet tälleen talvella täällä, mutta... Niin, minkäs sille mahtaa? Me ollaan käyty nyt tässä parissa kaupassa jo. Ostelee tarvikkeita, juttui, krääsää, materiaa. Mä tulin tänne ulos kuvaa teille vähän videoa, koska mulla tuli tuolla sisällä kuuma. Ja siis tää on joku ihan uusi rakennus, Burger King. Niin mikä ihmeen Burger King Venäjällä, ei todellakaan Burger Club. Muuten täällä on niinku täällä lasirakennuksia. Okei, tässä ei pahoin. Okei, tuolla takana ehkä vähän pahempi rakennus, mutta musta tuntuu, että muut ihmiset rupeaa kohta kattoo, kun tässä kulkee ohi tyyppejä. Kattoo mua silleen, että mitä ihmettä mä teen, puhun kameralla, että tässä on niin, tässä on tämmönen vanha pappa kattoo mua ja silleen, mutta niin, niin se oikein kattoo. Niin, mä kävin äsken syömässä äidin kanssa. Ja me kohta varmaan jatketaan jonnekin menoa, en tiedä. Big booty, what you got a big booty. Big booty, what you got a big booty. Big booty. Nyt me ollaan lähdössä. Mä unohdin äsken jo ihan kokonaan, että mä kuvaan teille tänään mukaan jotain My Dayta. Oikeesti. Hertsykkels, mut kello on nyt vähän 6:30 ja me tultiin jokin aika sit kotiin. Ja nyt mä oon aloitin kattoo Netflixiä. Niin, ja hei, mä voisin näyttää teille tässä samassa mitä mä ostin sieltä Venäjältä. Koska mä en ostanut paljon ja mä en rupea tekemään erikseen mitään ostosta esittelyvideoita. Mä näytän tässä samasta teille. Mä ostin ylipäätänsä niinku karkkia, no okei, 4 pussia. 3 kavereille plus 2 suklaalevyä. Ja nää on mun lempisuklait. Nää on mun lempi venäläisiä suklaita, tai miten sanotaan.
lempi venäläissuklaata. En tiedä, mutta mä oon ihan pienestä asti tykännyt tästä Alonka-nimisestä suklaasta. Sitten mä ostin tällaisen silmämaskin, joka niinku laitetaan tälleen ja sit se, niinku jos sulla on tummat silmäaluset, silmäpussit, niin sit se hoitaa niitä ja sitten myös jotain ryppyjä kai, en tiedä, jotain siinä luki. Sitten mä ostin kans tällaisen, koska mulla ei koskaan ollut tällaista ja mä halusin tällaisen ja tää oli ihan halpa siellä. Ja kun mulla ei pimennysverhoa tossa ja mulla paistaa aurinko tuolla sitten ja tulee sikaa valosaa, niin mä sitten aina herään joskus 8 ja mä halusin nukkua pidempään. Sitten mä ostin tällaisen nolisvihan, sitten puffin ja 2 pussia Skitlesei ja sitten vielä Maltersei. En mä oikein paljon sieltä ostellut, mutta tossa oli pari juttua. Oikeastaan kaikki mitä mä siis ostin tuolta. Niin. Ostin mä sit vielä sellaisia siemeniä. Nyt te ootte silleen, what? Siemeniä? Niin. Se on semmoinen venäläisen kulttuuriin kuuluva asia. Syödään siemeniä. Niin. Mä jatkan katsoa Netflixiä ja katellaan. Moikka! Toivottavasti kuulette mua. Kello on nyt Kello on nyt 6:11. Ja mä rupeen kattoo Netflixistä nyt leffaa. Ja sit mä rupeen nukkuu ja ei mulla enää niinku tässä mitään muuta tälle päivälle. Moikka! Ai niin, kertokaa mulle, että tykkäsittekö te My Daysta? Et haluatteko, että mä teen My Day vlogia enemmän? Et what do you think? Moikka!